Meidän yritys on Aurora Holidays. Ollaan toimittu vuodesta 2016. Aloitettiin niin ohjelma- ja majoituspalveluna, josta ollaan sitten laajennettu pikkuhiljaa ravintolaa ja laajempia niin ohjelmakokonaisuuksia paketteihin. Ja nyt pääpaino on sitten pääasiassa tämmöisellä pakettimatkailulla, mihin kuuluu rakennettuna kaikki palvelut, mitä asiakkaat ehkä keksii tarvita. Ja hän on tosiaan siis Tiina Salonen, itse yrittäjä. Joo, Tiina Salonen, yrittäjä. Eli mun puolison Mika Länsmanin kanssa ollaan tää yritys perustettu. Hän on taustalla toiminnassa mukana ja mä hoidan sitten tätä operatiivista toimintaa, niin kuin ne hienosti sanoo. Joo, mä oon Jonna Wood. Oon töissä täällä Aurora Holidaysilla. Titteli on Business and Marketing Development Lead. Mutta ollaan sen verran pieni yritys, että pääsee niin kuin tosi laajasti tekemään kaikkea. Että se markkinointi ja sellainen niin kuin businesspuoli on ollut se oma koulutuspuoli, mutta sitten teen myös valokuvausta ja sisällöntuotantoa ja kaikkea niin kuin siihen liittyvää. Ja ollut täällä nyt 3 vuotta. 3 vuotta päädyin tänne niin kuin puolivahingossa itse lomalla ja Tiina oli täällä silloin. Tenolla oli lopetettu kalastus ja ei tiedetty oikein mitä niin kuin tehdään ja mihin mennään. Sitten ruvettiin juttelemaan ja tultiin siihen tulokseen, että me voitaisiin yhdessä ehkä saada jotain aikaiseksi. Mä oon itse myös USAn kansalainen ja asunut siellä pitkään ja mietittiin, että se olisi semmoinen kohdeyleisö, mihin me ehkä haluttaisiin tai millaisia asiakkaita me haluttaisiin niin sitten tänne meille myös enenevissä määrin. Niin nyt on sitten 3 vuotta tehty hommaa ja alkaa olla aika loppuun myyty tuo seuraava kausi. Et nyt se alkaa tosissaan näkymään se työ, mitä ollaan tässä tehty ja mitä kohti ollaan oltu menossa, niin voi sanoa, että työ alkaa tuottaa tulosta. Kyllä. Ja täältä näkyy hyvin tämä meidän kartta, että aika mukavasti niitä neuloja alkaa tuonne myös USAn puolelle ilmestymään. Et me ollaan alun perin jo haluttu tehdä sellaista palvelua, mikä on oikeasti kaikille mahdollista. Itellä on toi gluteeniton palvelu on ehkä juontaa juurensa siitä, että kun itsellä on jonkun verran pientä ruokarajoitetta, minkä kanssa ulkona syöminen on jo yllättävän hankalaa ja sitten on kokemusta perhepiiristä oikeasti laajoistakin ruoka-aineallergioista ja miten tosi vaikeaa on ollut käydä syömässä, niin sitten kun me aloitettiin tämä ravintolatoiminta 2019, niin mä halusin jo silloin, että me tehdään eri tavalla kuin kaikki muut. Että monessa paikassa se koetaan hankalaksi ja aikaa vieväksi ja turhauttavaksi ja jotenkin tuntuu, että ne asiakkaat, joilla on erityistarpeita, niin heitä ei monesti tulee sellainen tunne, että sua ei kaivata sinne. Niin sitten me ollaan haluttu luoda ihan alusta saakka sellainen ilmapiiri, missä oikeasti voi sanoa, että mä en voi nyt syödä tätä, olisiko mitään muuta, tai sitten jos etukäteen ilmoittaa ne omat rajoitteet, niin sitten pystytään valmistamaan oikeasti turvallista ruokaa ja niin, että asiakkaalla on sellainen olo, että se on tervetullut ja että hän voi luottaa siihen, mitä ruokaa siinä lautasella on, että siitä ei tule kipeäksi tai pahimmoille ei joudu sairaalaan. Ja sitten se, että tavallaan se ruokailutilanne on myöskin sellainen, että ihmisellä on sellainen olo tai asiakkaalla on sellainen olo, että se saa oikeasti syödä siinä muiden mukana ilman, että siitä tehdään hirveä haloo, mitä se usein on. Että tavallaan kaikki tuijottaa sua, kun sun pitää alkaa siinä listaamaan kaikkeen kuulla niitä rajoitteita tai sieltä tuodaan, että täältä tulee nyt tämä sinun erikoisannos. Niin se on ehkä ollut siinä ruokapuolen tavallaan kimmokkeena se sellainen, että halutaan luoda ihmisille turvallinen ja hyvä olo ja sellainen olo, että sä oot ihan niin kuin kaikki muutkin, vaikka sitten ei ehkä näin oiskaan taustalla. Mutta että. Mä jotenkin koen, että tuohon ehkä vastauksena siihen kun kysyit, että
että mistä se on tavallaan lähtenyt liikkeelle, että onko se lähtenyt meistä vai sieltä niin kuin asiakkaista tai muusta, niin mä koen, että se kaikki on lähtenyt tavallaan liikkeelle Tiinasta ja siitä, niin kuin, että millainen ihminen hän on, että hän haluaa ottaa kaikki huomioon kaikilla mahdollisilla tavoilla. Ja sit sen ympärille on sit rakentunut, että tavallaan on myös valikoitunut sellaiset ihmiset, niin kuin sitten, ja minkä takia itsekin on tänne sitten päätynyt ja tykännyt olla täällä, että se niin kuin arvopohja on ollut siellä olemassa ja sitten me ollaan vaan niin kuin yhdessä laajennettu sitä ja huomattu, että sillä on, sit sen jälkeen on tullut tavallaan se tarve myös sieltä ulkopuolelta enemmän huomioitu, että kuinka paljon sille on tarvetta, kuinka paljon se merkkaa. Niin kuin, se on joskus tosi ihanaa, kun olet tässä ravintolalla tässä ihmisiä syömässä ja sitten joku saattaa mennä katsomaan, meillä on tuossa seinässä vaikka toi, että me ollaan oltu just se niin kuin koko Lapin just niin kuin LGBTQ+-ystävällisin yritys, niin se, että joku saattaa mennä sitä katsomaan tai huomioida jotain tämmöisiä pieniä juttuja täällä ja sä näet sieltä niin kuin kasvoista tai siitä elekielestä vaan sen, että se oikeasti merkkaa tosi paljon. Ja aika herkistyn, mutta siis se on tavallaan ehkä se, että sit se, niin kuin, tavallaan se rakentuu sen ympärille, se kasvaa, niin kuin, että se tulee enemmän palautetta sieltä ihmisiltä, että kuinka paljon se merkkaa, että he saa tulla lomalle ja he ei tarvitse huolehtia siitä, että heillä on jotain ruokarajoitteita tai mitään muuta. Että kaikki niin kuin, voi kertoa meille, mitä tarvitaan ja sitten me niin kuin, vaan järkätään se ja se on niin kuin, loppupeleissä kyse vaan ihan inhimillisyydestä ja välittämisestä. Kyllä. Se niin kuin, paisuttaa itseään, mutta kaikki lähtee täältä ja sitten kun saadaan lisää palautetta ulkopuolelta, niin sitten se niinku tehdään vaan enemmän niitä juttuja. Niin, just toi. Niinku... Kyllä, niin. Että se tavallaan mitä enemmän tulee sitä palautetta, niin sitten se myöskin tavallaan kannustaa siihen, että tulee se olo, että nyt ollaan niinku oikealla tiellä, että tätä pitää jatkaa ja laajentaa ja niinku tavallaan enemmän ja enemmän sit myöskin sitä niinku ulospäin tuoda esiin. Että sehän se on mikä on siinä alussa varsinkin ehkä oli se, että ei sitä ymmärtänyt miten iso merkitys sillä on, että niistä asioista puhutaan, sanotaan ääneen, laitetaan joka paikkaan sitä tietoa, että meillä tehdään näin. Että tavallaan, että vaikka sä tiedät sen, että se on, että näin me tehdään, niin eihän se asiakas tiedä sitä, jos et sä kerro sitä. Niin sitten siinä on sitten taas Jonnan työ tosi tärkeää just sanottaa sitä ja laittaa se niin fiksusti tuonne maailmalle se tieto siitä, että mitä me tehdään ja miksi me tehdään. Ja sitten jotenkin se, että mä haluan myöskin, että se välittyy sillä tavalla, ettei siitä tule sellainen olo, että se on vaan niin kuin, että me nyt sanotaan vaan näin tai että kun me ihan oikeasti ollaan niin ja tehdään niin ja ajatellaan niin, että tosi usein sitä ehkä vähän kyseenalaistetaan, että onko toi nyt niinku oikeasti teidän... Joku markkinointikikka, mutta niin, se ei ole. Niin, tai se ei ole. Se pitää perustua siihen niinku kuitenkin todellisuuteen ja siihen. Kyllä. Koen, että se on helppoa, kun se on, niinku, siinä on paljon sellaisia asioita, mitkä tulee tavallaan luonnostaan, niin sitten se on helppoa se niin niiden asioiden toteuttaminen. Niin, osa on toki mun omia arvoja, osa ehkä tulee siitä faktasta, että mun tausta on sairaanhoidossa. Et mä oon toiminut melkein 15 vuotta sairaanhoitajana, jolloin sitä kautta myöskin tulee ymmärrys ihmisten tarpeista, ihmisten niin siitä, että mitä tarvitaan, miten sä kohtaat ihmisiä, miten sä puhut ihmisille, miten sä huomioit niitä tarpeita, niin mä väitän, että aika paljon matkailutyössäkin on tilanteita, jossa siitä niin hoitajataustasta on hyötyä ja ihmiset kokee ehkä myöskin niin, että me ollaan niin helpommin ehkä lähestyttäviä. Ja sitten he myös jakaa niitä omia haasteitaan ja muita ehkä vähän niin helpommin kuin ei välttämättä jossakin isommassa paikassa tulisi sanottua sitten kuitenkaan, niin kuin, että anteeksi, mutta että mä tarvitsisin nyt nämä ohjeet niin vaikka kirjallisena tai siis sellaisia niin pikkujuttuja. Ja sitten se se käytännön työ on helppoa, että se mikä oli ehkä alussa haastavaa oli just se viestiminen siitä omasta niin kuin, tavallaan tekemisestä ja sen moninaisuuden huomioimisesta ja siitä, että miten sen niin kuin,
osaa sanottaa oikealla tavalla, että ihmiset ymmärtää, mistä on kyse, niin se on ehkä ollut se haaste silloin alussa. Nyt sitten ehkä vähän sujuu jo luontevammin. Asiakkailta tulee palautetta. Yleensä se on positiivista palautetta. Aika vähän on asiakkaiden suunnalta kuulunut mitään negatiivista. Joitain ihmettelyjä on vähän vessakylteistä, jotka on sukupuolineutraalit, että no mistä mä nyt tiedän mihin vessaan pitää mennä. Silleen on ihan mihin vessaan vaan. Mutta ei semmoista niin varsinaista negatiivista palautetta ole tullut, mitä aika usein meiltä kysytään, että saatteko te niin paljon negaa. Ja sitten just se, niin kuin, mitä mä oon huomannut nyt viime vuosien aikana, on se, että kun meillä käy asiakkaita ja ne huomaa näitä meidän juttuja, niin sitten ne saattaa sanoa, että hei, meillä onkin kaverit, joilla on tämmöinen ja tämmöinen, että mehän kerrotaan niille, että täällä on tämmöistä, tai että sukulaisessa perheessä on jotakin, vaikka keliakiaa tai muuta, että hei, tämähän olisi niin kuin tosi huippupaikka niille. Niin sitten se, niin ehkä se sana leviää myös sitä kautta, kun joku huomaa, tunnistaa, että jollakulla toisella on sellainen tarve, mihin me pystytään vastaamaan, niin sitten se sana leviää myös sitä kautta. Me ollaan aika tarkkoja siitä, kenen kanssa me tehdään yhteistyötä. Eli lähtökohtaisesti me valitaan sellaisia yhteistyökumppaneita, jotka ajattelee samalla tavalla kuin me. Niin sieltä ei periaatteessa tule semmoista varsinaista mitään ihmettelyä, koska se kaikki mitä ollaan sit keskusteltu, joka johtaa yhteistyöhön, niin se on sitten jo siinä vaiheessa selvitetty, että ajatellaanko samalla tavalla. Esimerkiksi just tässä markkinointipuolessa ja siinä viestinnässä, mihin Tiinakin tuossa vähän koski, niin siinä se ei ole helppoa. Lähinnä ehkä sen takia, että me halutaan kuitenkin, että se viesti tai se, että meidät koetaan myös, että se tulee oikeasti sieltä meidän arvoista ja se on aitoa. Ja nykyään on myös paljon tekijöitä, joissa se ei ole aitoa. Puhutaan viherpesusta tai pinkkipesusta tai vastuullisuuspesusta tai kaiken näköisistä pesuista, se on oikeasti aika hankalaa välillä, että miten me siitä viestitään ja millä sanoilla, miten me kerrotaan sitä tarinaa niin, että se oikeasti se viesti välittyy ja se, mitä me oikeasti ollaan, välittyy ilman, että me kuulostetaan, että keksitään vaan jotain juttuja. Niin, kuulostetaan sieltä tai myös se, että ettei loukata tavallaan ketään, koska myös on paljon aiheita, mitkä saattaa olla ihmisille henkilökohtaisia. Ja että se on tosi semmoinen fine line, missä me välillä balansoidaan näiden asioiden kanssa. Että sitten, kun me ei kuitenkaan kaikissa asioissa olla kokemusasiantuntijoita myöskään. No ulospäinhän se näkyy just kaikessa viestinnässä, mitä me tehdään, että koitetaan tuoda niitä erityisasioita esiin, mihin me pystytään vaikuttamaan, ruokavaliot tai hajusten yliherkkyys tai muut tällaiset asiat, mitkä on siis oikeasti ihan konkreettisia. Silloin kun meille tulee lomapaketille asiakkaita, niin mehän tiedustellaan etukäteen kaikki allergiat tai muut ruokavaliotoiveet tai rajoitteet, jolla me pystytään jo etukäteen suunnittelemaan sen viikon ruokalista niin, että huomioidaan ne asiakkaiden tarpeet. Jos siellä on joku niin allerginen henkilö, että ei ole suotavaa esimerkiksi samassa autossa syödä jotain sellaista ruokaa, millä hän on allerginen, niin sitten mä kontaktoin myös muut asiakkaat, jotka on tulossa siihen ryhmään. Ja kerron, että siellä on henkilö, että pyydetään, että ette tuo näitä ruokia tullestanne tai ainakaan syö auon niitä hänen välittömässä läheisyydessä. Siitä on tullut tosi hyvää palautetta. Se meidän vastaanotto ja meidän toiminta, elekieli, kaikki se on sillä tavalla, en sano neutraalia, mutta tavallaan, että meistä ei koskaan näy eikä tule näkymään sellaista tavallaan mitä kuulee, että joissain paikoissa on esimerkiksi, jos vaikka homopari kävelee ovesta sisään, niin siellä ollaan että ei, niin kaikki sellainen, että sitä meillä ei ole, koska meillä ei kukaan ajattele niin, että se tavallaan se luonnollinen ihmisten kohtaaminen on jo hyväksyvää
ja sellaista ja sillä tavalla se tavallaan just ehkä näkyy siihen niin kuin myös henkilöstö- tai HR-puoleen. Et mehän ollaan tässä nyt vasta viimeisen 3 vuoden aikana siitä, niin kun tulin taloon, niin ruvettu oikeasti palkkaamaan vakituisia ihmisiä. Ja siinä tietysti haluttu matkailuala niin on paljon tai useasti sitten semmoinen sesonkiala, että ihmiset on töissä jonkun aikaa ja sitten taas etsitään työpaikkaa, niin meillä oli alusta asti selvää, että me halutaan tarjota niin kuin täyspäiväistä duunia ja ympärivuotista duunia, että sit se on niin kuin meidän tehtävä tehdä tästä semmoinen bisnes, että pyörii ympäri vuoden, että meillä on niitä töitä niin kuin antaa, mutta myös se, niin kuin, että sit siinä kohtaa kun ollaan lähdetty ensimmäisiä ihmisiä niin kuin minun lisäksi palkkaamaan niin kuin oppaita ja nyt sitten kokkia ja muuta, niin sit me ollaan myös panostettu niihin, että miten me haetaan, millaisia työhakemuksia tai se niin kuin meidän, miten me kirjoitetaan sen, niin kuin mitä me haetaan sieltä ihmiseltä. Ja meillä on ollut tärkeää totta kai se, että sellaiset perusasiat osataan, että se työ pystytään jollain tapaa hoitamaan, mutta sitten kuitenkin ehkä sitäkin tärkeämpää on ollut se, niin kuin sen ihmisen potentiaali. Että se, niin kuin, että jollain tavalla sitten tietysti myös semmoinen arvomätsi, että kun ollaan juteltu ihmisten kanssa ja millaista tiimiä ollaan rakennettu ja tällä hetkellä ainakin omasta mielestä meillä on ihan huikea tiimi ja sekin on vähän niin kuin tuossa aikaisemminkin sanoin, että kun se kaikki lähtee Tiinasta ja sitten se kaikki vaan niin kuin paisuu, että sitten se niin kuin tavallaan se tiimikin sitten kun me niin kuin sellaiset ihmiset löytää meidät ja me löydetään ne ihmiset ja me niin kuin kohdataan, niin sit se on niin kuin enemmän kuin niiden 2 ihmisen summa tai niin kuin, että se, ja sitten se välittyy taas ulospäin ja se on sellainen niin kuin hyvän kierre, Kyllä. jos voi niin sanoa. Monimuotoisuuden huomiointi näkyy markkinoinnissa. Ainakin oma tarkoitus on, että se näkyy niin kaikilla mahdollisilla tavoilla. Eli niin kuin ihan sieltä jo kuvastosta, että millaisia kuvia me käytetään, että siellä näkyisi mahdollisimman paljon erilaisia ihmisiä esimerkiksi. Tai sitten jos mietitään vaikka niin kuin eläimiä, että kuitenkin tässäkin niin kuin matkailualalla, niin täällä on poroja ja me käydään haskeissa ja me käydään kuningasrapusafarilla ja muuta. Et myös se, että miten me näytetään niitä eläimiä siinä kuvastossa, mutta myös se, että miten me kerrotaan niistä, niin että se on myös inhimillistä. Et esimerkkinä itse aina käytän sitä, että kun käydään siellä kuningasrapusafarilla, että vaikka se on kuningasrapu, vaikka se on niin kuin, vieraslaji, niin se, että me kuitenkin halutaan, että se meidän niin kuin, siinäkin yhteistyökumppani, kenen kanssa me käydään, että niitä rapujakin kohdellaan inhimillisesti, että vaikka siitä tulee sitten se meidän ruoka, mutta sitä ei tarvitse, niin sen voi silti käsitellä niin kuin mukavasti. Ja sitten me myös siitä kerrotaan siellä meidän viestinnässä. Ja itse toivon, että sitä kautta myös vähän muutetaan koko ajan maailmaa, että miten kerrotaan niin kuin toislajisista tai muista ihmisistä tai muusta. Mutta siis kaikessa koko ajan koitamme niin kuin siinä tarinankerronnassa ja siinä, niin kuin miten asioista puhumme, niin ottaa sen huomioon. Välillä onnistumme hyvin ja välillä onnistumme huonommin, mutta se on ehkä myös sit se osa sitä, että kun niin kuin, siitä oppii ja ehkä siinä niin kuin itse näen, että tärkeintä on se, että on jollain tapaa rohkea, kun puhutaan sellaisista joskus vaikeistakin aiheista tai aiheista, jotka herättää tunteita tai niin kuin asioista, niin se, että uskaltaa niitä myös sit ottaa rohkeasti esille myös siellä markkinoinnissa, uskaltaa yrityksenä myös niin tietyllä tapaa ottaa kantaa. No, eihän siihen oikeastaan ole muuta kuin se, että koska niin pitäisi tehdä. Se on niin ehkä se tavallaan, että matkailualalla ja varmaan monella muullakin alalla on paljon ihmisiä, jotka on tehnyt sitä työtä jo vuosikausia, ne on nähnyt sen ehkä monenlaista kirjoa ja osa on ehkä jopa jäänyt vähän sinne niin edelliselle aikakaudelle ja ei ehkä ole hoksannut, että maailma muuttuu ympärillä aika lujaa vauhtia, niin se, että tavallaan niin kuin Jonna just sanoi, että pitää uskaltaa olla se mitä on, pitää uskaltaa niin oikeasti alkaa sanottaa niitä asioita ja tuoda sitä ilmi. Ja sitten se, että ehkä voisi esittää niin päin kysymyksen, että miksi ei huomioida ihmisiä monipuolisesti.
että onko siihen niin oikeasti yhtään hyvää syytä, miksi ei. Että joo, varmasti aina aletaan puhumaan kustannuksista ja aletaan puhumaan työajasta ja aletaan puhumaan siitä ja tästä, mutta jos niiden asioiden niin suunnitteluun ja toteuttamiseen käyttää pikkasen aikaa ja avartaa sitä omaa niin ajattelumaailmaa, niin äkkiä voi huomata, että ei se sitten oikeasti olekaan niin vaikeaa, eikä niin aikaa vievää tai hankalaa, mitä se aluksi saattaa tuntua. Että sitten kun sitten kun sieltä niin tavallaan löytyy ne jutut, mitä pystyy alkaa tekemään, niin pitää vaan alkaa rohkeasti tekemään. Samaa mieltä sanoisin ehkä, että se on niistä, niin kuin sanotaan, sitä pienistä puroista syntyy sitten joku isompi asia. Että sen ei tosiaan tarvitse olla mitään kauhean niin kuin isoa tai niin kuin maailmaa mullistavaa heti alkuun, vaan se voi olla tosi pieniä tekoja ja pieniä ajatuksia ja niin kuin pieniä juttuja. Ja miksi, niin vähän samoilla linjoilla, että miksi ei, ja jos et sinä, niin kuka sitten, että tavallaan se, itse koen, että se on myös niin kuin yritysten vastuu, se on meidän kaikkien niin kuin myös yksilöiden vastuu niin kuin koittaa rakentaa parempaa, inhimillisempää, mukavampaa, kaikille mukavampaa, parempaa maailmaa. Ja jos jollain, niin tässä yhteiskunnassa yrityksillä on oikeasti tosi iso mahdollisuus siihen. Että se on ehkä se isoin syy, miksi. Ja sitten toiseksi isoin syy se, miksi, niin on tietysti näitä vanhan kannan ihmisiä, jotka sanoo, että yrittäjälle merkkaa vain euro. Niin jos puhutaan euroista, niin se on myös loppupeleissä aika kannattavaa, sen monimuotoisuuden huomioiminen. Silloin kun sen tekee, niin kuin Tiina sanoi, niin sillä omalla tavallaan, että jokainen tekee omalla tyylillään, että ei ehkä kannatakaan lähteä sellaisella niin kuin tietyllä monimuotoisuus- tai vastuullisuuslinjalla, vaan miettiä, että mitkä on niitä omia juttuja, mitkä on tärkeitä ja lähteä tekemään niitä ja ne eurot seuraa sitä. Kyllä. Ja just se, että tavallaan, mulla oli äsken joku hyvä ajatus, niin se justiinsa, että niin teennäisesti ei pidä alkaa tekemään sitä juttua ja sitten vaan niin katsoo silleen, että ai noin huomioi nyt ton asian, no aletaan mekin, koska ei se välttämättä toimi sillä tavalla, että sä vaan alat tavallaan kopioimaan sitä, mitä muut tekee tai miten muut ajattelee tai miten muut tuo sitä julki, vaan se pitää tehdä oikeasti, että se pitää lähteä se halu omasta itsestä, että sä teet sitä. Plus, että mä väitän, että se myöskin tuo aika paljon lisää, siis se lisää sitä sun oman työn mielekkyyttä, kun sä teet sitä hyvin ja sillä tavalla, että sulla on kivaa. Koska sitten kun sulla on kivaa, niin se välittyy myös asiakkaille. Ja se, että työntekijät tykkää tai että niillä on kivaa, niin se näkyy. Se kuuluu asiakaspalautteissa, se kuuluu monissa eri asioissa. Niin se on, niin kuin Jonna sanoi, eurot tulee perässä, mutta se myöskin kasvattaa sitä tavallaan hyvää työilmapiiriä ja hyvää sitä porukkaa, kun niitä asioita tehdään oikeasti sydämestä. Yes. Kuulostaa tosi kliseiseltä, mutta kun se vaan on niin. Tai siis tosi moni kysyy aina sitä, että no miksi te nyt näin ja miksi te nyt noin. No miksi ei? Mutta tämä on se vastuullisuusviestinnän vaikeus, se, että ei kuulosta liian siirappiselta, mutta kuitenkin me saadaan tuotua se Kyllä. jotenkin kommunikoitua, että mitä me ollaan ja miksi me ollaan. Joo.